Hei! Tässä videossa kerron Keksintösäätiön ideajalostamo-alustasta sekä siitä, kuinka ideajalostamo tarjoaa uudenlaisen lähestymisen ideoihin ja siten auttaa saattamaan innovaatioita lentoon. Lisäksi kerron tässä videossa käyttäjälähtöisyyteen perustuvasta innovaatiokehittämisestä, sillä myös ideajalostamo on innovaatio, jonka keskiössä on käyttäjälähtöisyys. Moi! Mä oon Laura Hahkala. Teen työkseni palvelumuotoilua. Olen päätynyt nykyiseen ammattiini useamman eri alan kautta. Ja vaikka olen tehnyt erilaisia töitä, niin yhdistävä tekijä näissä töissä on aina ollut toimiminen ihmisten ja itse asiassa myös palveluiden parissa. Olen aiemmin Keksintösäätiöllä työskennellessäni pitänyt muutamia esityksiä käyttäjälähtöisestä kehittämisestä, ja tässä videossa kerron teille Keksintösäätiön uudesta ideajalostamo-alustasta, jonka keskiössä on siinäkin käyttäjälähtöisyys. Onko sulla joskus ollut idea? Entä ootko toteuttanut ideasta innovaation? Jos mietit polkua idea ja innovaatio välillä, niin millainen se oli? Oliko selkeät tienviitat olemassa? Valmis reitti, jota kulkea? Vai tuntuiko matka sokkeloiselta? Kohtasitko kenties esteitä sen varrella? Oliko sinulle heti alussa selvää, mistä aloitat ja mitä sen jälkeen tapahtuu? Tai tiesitkö, minkälaisia ratkaisuja kannattaa tehdä, jotta pääset kohti tavoitettasi? Innovaatioiden reittejä on yhtä monta kuin innovaatioita. On erilaisia tekijöitä, erilaisia ideoita, joten jokaisen idean polku on oikeastaan hyvin yksilöllinen. Onko sulla joskus ollut idea, jota et ole toteuttanut? Koska luulen, että aika moni pystyy samaistumaan myös tähän kokemukseen. Toiset ideat etenee ja toiset ei. Mutta miksi näin on? Kysymys miksi on itse asiassa ihan innovaatiokehittämisen ytimessä, koska jos me ymmärretään miksi, niin jo sillä saadaan vastauksia tosi moneen muuhunkin kysymykseen. Joten pysähdytäänpä hetkeksi miettimään sitä. Miksi jotkut ideat etenee ja toiset ei? Muotoilussa käytetään termiä design squiggle, joka vapaasti suomennettuna voisi olla vaikka suunnittelukiemura. Sitä kuvataan tällaisella kuviolla. Tämä kiemura tai alkuvaiheen solmu ilmenee innovaatiotyössä tosi usein. Tätä ilmenee keksijöillä, aloittelevien yrittäjien kohdalla, myös uudenlaisen liiketoiminnan käynnistämisessä. Tämä kuvio kuvastaa hyvin sitä, että aloittaminen on vaikeaa. Ensimmäistä kertaa jonkun asian tekeminen vaatii aina uuden opettelua ja harjoittelua, myös rohkeutta. Tästä johtuen usein juuri se ensimmäinen kynnys on kaikkein korkein. Alkuvaiheessa, kun saat sen hyvän idean, niin innostus voi olla kova. Tämä on maailman paras idea. Tämä pitää saada ihmisten käyttöön ja mieluummin heti. No sitten seuraavaksi mietit, että miten tätä nyt edistetään. Mistä aloittaisin? Miten lähden liikkeelle tämän idean kanssa? Mihin suuntaan? Sitten huomaat tarvitsevasi apua. No, keneltä sitä apua voisi pyytää? Paljonko se maksaa? No mistä saa ne rahat? Tai mitä apua ylipäätään tarvitsee? Kuinka pääsisi siihen tavoiteltuun lopputulokseen? Ja tiedänkö itse asiassa edes, että mitä tällä idealla tavoittelen? No kaikki nämä kysymykset on olennaisia sen ratkaisemisessa, miten ideasta tehdään konkretiaa. Mutta jos et tiedä vastauksia kysymyksiisi, niin tässä kohtaa innostuksen rinnalle voi nousta myös epävarmuuksia. Tilanne voi tuntua melko lamauttavalta, ja sitä se monesti onkin. Monet hyvät ideat jää pöytälaatikkoon juuri siitä syystä, että tuo alkuvaihe, se ensimmäinen kynnys, on liian korkea. Keksintösäätiöllä olen tutustunut käsitteeseen innovaatioiden kuolemanlaakso. Se on siis sama asia kuin se kuuluisa pöytälaatikko. Eli se on paikka, johon ideat hautautuvat ja josta ne eivät etene. Keksintösäätiön tehtävänä on tukea keksijöitä, pieniä ja keskisuuria yrityksiä, varhaisen vaiheen innovaatioita sekä keksintöjen hyödyntämistä, joten ollaan pyritty tunnistamaan erilaisia vaikuttavia tekijöitä sille, miksi jotkut ideat eivät etene. Keskeisiä havaintoja on ollut,
että vaikka innovaatioiden ja keksintöjen sekä liiketoiminnan kehittämiseen tähtääviä palveluita kyllä on, ja itse asiassa näitä on vaikka kuinka paljon, niin usein nämä palvelut on tarjolla vasta siinä vaiheessa, kun on jo innovaatio tai liiketoimintaa, jota kehittää. Eli jo palvelun pariin pääsemisessä on jokin kynnys. Keksintösäätiön toiminta keskittyy hyvin varhaiseen vaiheeseen, joten säätiölle tulevissa yhteydenotoissa kuullaan usein, että kaikilla, joilla on idea, ei ole samanlaisia valmiuksia ja lähtökohtia sen edistämiseksi. Esimerkiksi rahoitussuunnittelu, rahoitusten hakeminen, kumppanuuksien etsintä, liiketoiminnan suunnitteleminen tai vaikka niiden oikeiden palveluiden löytäminen. On tosi vaikea edetä mihinkään suuntaan, jos jo pelkän idean selittäminen jollekulle muulle on vaikeaa. Saatikaan, jos ei uskalla tai halua kertoa ideastaan kenellekään. Innovatiiviset ideat tosi usein on sellaisia, että niitä halutaan varjella. Joskus siitä ideasta ei myöskään ole mitään dokumentoituna. Innovaatioiden kehittäminen tunnetusti vaatii useamman henkilön työpanoksen. Jos mietitään innovaation matkaa, alkaen siitä ideasta ja päätyen valmiiksi ratkaisuksi, niin aika monta askelta mahtuu siihen väliin. Monta tekijää, kumppaneita, rahoittajia, palveluntarjoajia. Ja aika harvaa tähän ihan oikeasti pystyy täysin yksin. Tutkimusten mukaan yksinyrittäjät lopettaa kaikkein todennäköisimmin. Lisäksi palvelupolulla voi olla aukkoja, eli siirtymä palveluiden välillä ei ole sujuva tai selkeä. Siirtymää ei välttämättä ole ollenkaan. Ja jokainen puuttuva askelma tällä polulla muodostaa riskin sille, että polulta pudotaan pois. Kaikki palvelut eivät vastaa asiakkaan tarpeisiin. Joskus palveluita tuotetaan organisaation omista liiketoiminnallisista lähtökohdista käsin. Voi olla tilanteita, joissa palvelun tarjoaja ja palvelun tarvitsija eivät ehkä kohtaa ollenkaan eli löydä toisiaan. He eivät välttämättä edes tiedä toistensa olemassaolosta. Palveluita ei myöskään ole yhdenvertaisesti saatavilla, eivätkä ne ole kaikille saavutettavia. Lisäksi kun puhutaan ideoista, innovaatioista ja keksinnöistä, niin myös tuen tarve voi olla melko vaikeasti määriteltävä ja yksilöllinen. Koska innovaatiot ja keksinnöt on uniikkeja, nämähän ovat määritelmällisestikin jotain uutta, eli sellaista, mitä ei maailmassa ole ollut ennen. Nyt kun ollaan vastattu kysymykseen miksi, niin mietitään hetki kysymystä mitä jos? Mitä jos se pöytälaatikko olisikin sellainen paikka, jossa sun idea ei ainoastaan pysyisi turvassa, mutta myös saisi mahdollisuuden kasvaa? Mitä jos voisit niin päättäessäsi hyvin matalalla kynnyksellä sparrailla ideoita tiimin tai eri alojen asiantuntijoiden kanssa? Mitä jos sillä epävarmuuden hetkellä voisitkin kysyä joltakulta, että mitä mä voisin nyt tehdä tai miten voisin edistää mun ideaa? Lisäisikö se motivaatiota tai varmuutta ideasi kehittämiseen? No, mitä jos siellä pöytälaatikossa olisikin jo valmiina kaikki se tieto, työkalut ja kontaktit, mitä tarvitset, jotta sun idea ei jäisi laatikkoon lojumaan? Eli mitä jos se itse pöytälaatikko olisikin se paikka, joka saattaa sen sun idean lentoon? Keksintösäätiön ideajalostamoalusta on sellainen paikka. Kuten kaikki innovaatiot, on ideajalostamokin joskus ollut vain idea. Idea on ajatus. Se on hahmoittumaton, muodoton, ei konkreettinen. Idea syntyy usein arkielämän havainnoista ja tarpeista. Eli idea on visio siitä, että asiat voisivat olla toisin. Ero idean ja innovaation välillä on toteutus. Siinä missä idea on vielä hahmoittumaton ja ehkä vaikeasti määriteltävä, on innovaatio jotain konkreettista, olemassa olevaa, käyttöön otettua. Ideajalostamo on siis palvelu ja kokonaiskonsepti, joiden tavoitteena on tarjota tukea ja antaa askelmerkkejä matkan varrelle ideasta innovaatioon.
Keksintösäätiöllä on haluttu tuottaa ratkaisuja, jotka vastaavat siihen, että ideat eivät putoisi pois kehittämispolulta, vaan jokainen idea saisi mahdollisuuden kasvaa. Ideasta on monesti vielä vaikeaa arvioida, mitä siitä lopulta tulee, joten on tärkeintä tukea sellaista ideoiden kehittämistä, missä tuodaan näkyviin se potentiaali, joka näissä ideoissa lymyää. Olet saattanut joskus osallistua ideakilpailuihin. Kenties olet osallistunut Keksintösäätiön innovaatiokilpailuihin. No, miltä tuntuu, kun joku tuomari tai innovaatioalan asiantuntija arvioi ideaasi? Kuvastaako se ulkopuolisen ihmisen arvio sinun omaa käsitystäsi ideastasi tai sen mahdollisuuksista? Jääkö ulkopuolinen arvio ideastasi vajaaksi joiltakin osin? Vai tuoko se mahdollisesti siihen lisää näkökulmia, joita et itse tullut huomioineeksi? No tästä pääsemmekin keskeisen kysymyksen äärelle. Missä vaiheessa ulkopuolinen ihminen voi ylipäätään arvioida toisen ihmisen ideaa? Millä tavalla sinun idean keksijänä pitäisi osata kuvailla ideaasi, jotta joku ulkopuolinen henkilö voisi siitä muodostaa käsityksen? Miten saat välitettyä vision, joka on sinun omassa päässäsi ollut ehkä jo vuosia toisen ihmisen päähän? Ongelmana on, että me ihmiset ollaan ajatusten lukemisessa melko huonoja ja joskus me voitaisiin itse asiassa olla myös itse parempia viestiöitä. Vuorovaikutuksen haasteet ovat tosi inhimillisiä ja yleisiä, mutta lopputuloshan on se sama, että jotkut erinomaisetkin ideat voivat kaatua niinkin yksinkertaiselta vaikuttavaan asiaan kuin kommunikaatio. Se, mitä et kerro, sitä eivät muut tiedä. Lisäksi meillä ihmisillä on psykologinen taipumus täydentää tiedon aukkoja aina omilla oletuksillamme. Eli ideasta viestiessäsi tai siitä kuullessasi oma maailmankatsomuksesi tulee värittämään ideasta saamaasi käsitystä, tiedostitpa asian tai et. No mitä näille haasteille voidaan tehdä? Itse ideajalostamokonseptio on ollut Keksintösäätiöllä työn alla jo useita vuosia, ja sitä on kehitetty erilaisissa hankkeissa vuosien varrella. Nyt viimeisimpänä Ideajalostamo Kymenlaakso-hankkeessa yhdessä XAMKin luovien alojen tutkimusyksikön kanssa yhteistyössä. Ideakymi-kilpailun kautta kehittämisessä on ollut mukana myös Kymen innovaatioyhdistyksen AKKE-hanke. Eli itse konsepti on ollut kehitteillä jo pitkään ja sen konkreettisina tuotoksina on syntynyt erilaista tietomateriaalia sekä työkaluja, jotka ovat käytettävissä Keksintösäätiön nettisivulla. Mutta nyt tässä Ideajalostamo-hankkeessa haluttiin selkeyttää käyttäjäpolkuja, jotta Ideajalostamo tarjoaisi tiedon lisäksi myös ohjausta, tukea ja innovaattoreiden ja palveluiden parempaa kohtaamista. No, jotta tällainen palvelu voitaisiin tuottaa, niin sitä varten tarvittiin entistä syvällisempää ymmärrystä käyttäjien aidoista tarpeista ja toimintatavoista. Siispä Keksintösäätiö teetti käyttäjätutkimuksen, jonka tuottama ymmärrys on ohjannut tämän uuden digitaalisen innovaatioalustan kehittämistä alusta alkaen. Ja näin me tullaankin kysymykseen, miten? Palataanpa tähän suunnittelukiekuraan, jonka näytin jo alussa. Katsotaan, miten solmu lähtee aukeamaan. Kuinka epävarmuus muutetaan erilaisten oivallusten avulla selkeydeksi. Eli tässä kuvassa näkyy sama kiekura, mutta nyt aletaan sanallistamaan tätä solmua. Alussa on vain idea tai havainto ongelmasta. Aluksi ongelmaa kannattaa katsoa lähempää. Koitetaan siis ymmärtää, mikä ongelma itse asiassa on kyseessä. Kenellä se ongelma on? Miten se heihin vaikuttaa? Koitetaan päästä käsiksi empatiaan. Aidosti ymmärtää, millaisia tilanteita ja kokemuksia tai haasteita ongelma aiheuttaa. Empatiaan päästään käsiksi palvelun käyttäjiä sekä sidosryhmiä haastattelemalla. Voidaan myös tutkia toimintaympäristöä. Koitetaan saavuttaa mahdollisimman syvällistä tietoa ongelmasta, jotta pystyisimme paremmin ratkomaan sitä.
Tieto tulee siis korvaamaan meidän aiemmin tekemiämme oletuksia. Kun meillä on tietoa, voidaan tehdä parempia päätöksiä. Eli tästä polku alkaa jo hieman selkeytyä. Saadaan kirkastettua visiota siitä, mille kehittämispolulle kannattaa suunnata. Mitä enemmän tietoa, eli käyttäjäymmärrystä on saatavilla ja mitä syvällisempää se on, niin sitä hyödyllisempiä oivalluksiakin sieltä havainnoista nousee. Voidaan tunnistaa tiettyjä toistuvia teemoja. Näiden teemojen avulla voidaan määritellä, mihin suuntaan seuraavaksi edetään. Mitkä ovat kaikkein yleisimmät tarpeet ja ongelmat, joihin ratkaisuja tarvitaan? Määritteleminen auttaa paremmin näkemään polun ja mihin suuntaan se etenee. Suunnan määritteleminen selkeyttää myös tiimin kesken yhteistä visiota. Määrittelyn yhteydessä kannattaa kirkastaa, mikä on realistista niissä puitteissa, niillä resursseilla ja sillä osaamisella, mitä meidän käytössämme on. Puhutaan muotoilun mahdollisuuksista. Kun on syvällistä ymmärrystä ongelmasta ja käsitys etenemisen suunnasta, niin voidaan ideoida mahdollisia ratkaisuja. Näistä ideoista voi rakennella erilaisia prototyyppejä. Prototyyppi tarkoittaa hyvin karkean tason mallinnusta siitä ideasta. Prototyypin ei tarvitse olla edes konkreettinen asia vielä, vaan se voi olla vaikka tarina, jonka avulla ideaa testataan. Selvitetään siis, olisiko tällainen ratkaisu sopiva niihin tunnistettuihin tarpeisiin ja siihen ratkaistavaan ongelmaan nähden. Prototyyppien testausta kannattaa tehdä yleensä loppukäyttäjien kanssa tai aidossa käyttötilanteessa, koska tällä tavoin saadaan testauksesta havainnot, jotka kuvastavat todellisuutta. Testauksen avulla saadaan muodostettua käsitys siitä, mitkä prototyypeistä on toteutuskelpoisia tai mitä pitää vielä kehittää. Ja palvelumuotoilijan vinkkinä kannattaa testata hyvin matalalla kynnyksellä ja hyvissä ajoin ennen suuria panostuksia tai sitoutumista lopulliseen ratkaisuun. Koska tällä tavoin säästät sekä aikaa että muita tärkeitä resursseja, kuten rahaa. Eli tämä on se kuuluisa Kill Your Darlings-hetki, jossa on todettava, mitkä tehdyistä ratkaisuista toimii, mitkä vaativat jatkokehittämistä ja mistä ratkaisuista olisi syytä luopua. Testausvaihe on siitäkin tärkeää, että vaikka käyttäjätutkimus olisi tehtynä, niin kun ratkaisu koskettaa oikeita ihmisiä, ja useimmat ratkaisut, myös tekniset keksinnöt, ovat sellaisia, että ihmiset niitä käyttävät, ihmisillä on taipumus myös tehdä oletuksia itsestään. Eli vaikka käyttäjätutkimuksessa olisi sanottu, että toimii tai haluaisi toimia tietyllä tavalla, niin todellisessa tilanteessa ihmisen toiminta voikin olla jotain muuta. Ja tähän kannattaa kiinnittää huomiota, koska jo tällaisella havainnointitestauksella pystyy selkeyttämään monia kohtia siinä omassa ideassa ja myös omissa oletuksissa. Ja tämä tosiaan kannattaa tehdä ennen toteutukseen siirtymistä. Esimerkiksi itselleni palvelumuotoilijana testaus on ehkä palkitsevin hetki koko innovaatioprosessissa. Eikä ainoastaan siksi, että polun pää häämöttää jo, vaan koska epäonnistumisen pelko. Testaushan on se hetki, jossa projektin onnistumista mitataan. Kun tuodaan ratkaisu loppukäyttäjille, niin mitä jos ne ei tykkääkään siitä? Mitä jos minun idea oli sittenkin huonoa eikä kukaan haluakaan sitä? Eli pienellä ajatustavan muutoksella on mahdollista kääntää epäonnistumiset onnistumisiksi ja päästä eroon epäonnistumisen pelosta. Kun ryhtyy testaukseen tällaisella tarkoituksenmukaisella uteliaisuudella, jonka tavoitteena on nimenomaan tehdä havaintoja oivalluksia idean kehittämistarpeista, niin tapahtuu psykologinen ilmiö. Kaikki havaitut kehittämistarpeet on osa onnistumista, sillä niiden avulla on mahdollisuus tuottaa entistä parempi ratkaisu. Mieti, jos olisit jättänyt
tämän tärkeän vaiheen välistä ja tuonut asiakkaillesi valmiina ratkaisun. Ja vasta sitten havainnut ne kehittämistarpeet. Ja tällä tavoin kiekurasta voidaan rakentaa innovaatiokehittämisen polku. Ja tällä lailla ideajalostamo-alustakin on kehitetty. Koetko sinä hyödyllisenä tällaisen kokonaisuuden hahmottamisen? Hyvä, jos vastasit, että koet hyödyllisenä, nimittäin kyseessä on yksi ideajalostamo käyttäjätutkimuksen keskeisistä havainnoista, joihin koko alustan kehittäminen perustuu. Tässä kuvassa näkyy hahmotelma ideajalostamon nelitasoisesta rakenteesta. Sekä innovaattorit että innovaatioalan asiantuntijat arvelivat, että kokonaisuuden hahmottaminen on hyvin tärkeä asia. Ideajalostamo-alustalle on tämän havainnon perusteella rakennettu käyttäjäpolut, jotka sekä tukevat kokonaisuuden hahmottamista ja sitä kautta etenemistä, mutta lisäksi tarjoavat työkaluja eri teemoihin syventymiselle. Eli mennään sekä prosessissa eteenpäin että syvemmälle. Tällä tavoin idean jalostaminen auttaa rakentamaan kunnollista kokonaiskäsitystä omasta ideasta. Tällä tavoin voidaan myös paremmin hahmottaa oma polkumme ja sijaintimme prosessissa. Kokonaisuuden hahmottaminen auttaa esimerkiksi paremmin arvioimaan resurssien tarvetta ja asettamaan realistisia tavoitteita. Seuraavaksi siirrytään katsomaan, miltä ideajalostamo-alusta tällä hetkellä näyttää ja kuinka se voi konkreettisesti tukea innovaatiopolulla. Ideajalostamo-hankkeen aikana toteutettiin digitaalinen alusta, johon kuka tahansa, kenellä on idea, voi luoda oman innovaatioympäristönsä. Tilastojen perusteella pienet ja keskisuuret yritykset Suomessa tekevät suhteellisesti eniten investointeja tutkimukseen, kehitykseen ja innovaatiotyöhön, joten ensisijaisina kohderyhminä tälle alustalle on ajateltu PK-yrittäjiä, keksijöitä sekä muita luovan aineettoman omaisuuden tuottajia ja myös sidosryhmiä, jotka tuottavat palveluita näille käyttäjäryhmille. Tärkeimpiä määrityksiä ideajalostamo-alustalle on ollut ensimmäisenä tietoturvallisuus, koska kun puhutaan vaikkapa keksinnöistä, niin siihen liittyvän tiedon julkistaminen liian varhaisessa vaiheessa voi esimerkiksi vaarantaa patentoinnin tai idean hyödyntämisen oman toimeentulon lähteenä. Toiseksi ympäristö, joka tukee motivaatiota selkeyttämällä polkua ideasta innovaatioksi ja tarjoamalla ohjausta, luotettavaa asiantuntijatietoa sekä innovaatioiden että liiketoiminnan kehittämisen työkaluja oikea-aikaisesti yhdessä paikassa ilman turhaa etsimistä. Kolmanneksi oma työskentelytila, jossa ideoita voi työstää itsenäisesti tai valitsemansa tiimin sekä yhteistyökumppaneiden avulla. Neljänneksi helposti skaalattava digitaalinen alusta, jonka avulla verkostoituminen ja kohtaaminen tapahtuu matalalla kynnyksellä koko Suomen laajuisesti. Tämä mahdollistaa helpomman osaamisen jakamisen aluerajoista riippumatta. Ideajalostamo-alusta siis auttaa selkeyttämään omaa työskentelyä tarkoituksenmukaisesti, dokumentoimaan omaa ideaa systemaattisesti ja tekee työstä näkyvää konkreettisesti. Ideajalostamo-alustalla idean työstämisen tuloksena muodostuu innovaatiopaketti, johon omaa ideaa ja sen kehittämistä voi dokumentoida. Tämän avulla ideasta viestiminen on helpompaa siitä kiinnostuneille, esimerkiksi tiimille, sidosryhmille, rahoittajille ja asiakkaille. Tällä tavoin ideajalostamo mahdollistaa ideoissa lymyävän potentiaalin tunnistamisen ja ideoiden lentoon lähtemisen. Ideajalostamo-alustan seuraavat kehittämistoimenpiteet ovat mahdollistaa ideoiden siirtäminen Ideajalostamo-alustan ja Keksintösäätiön innovaatiokilpailualustan välillä, jotta idea ei jatkossa tarvitse kirjata kuin kerran, eli jompaan kumpaan näistä palveluista. Tällöin millä tahansa Ideajalostamo-alustalle kirjatulla idealla on helppo osallistua Keksintösäätiön ideakilpailuihin tai syventää ymmärrystä ideasta kilpailun aikana Ideajalostamo-palvelussa olevien työkalujen avulla tai
jatkokehittää ideaa kilpailun jälkeen kilpailusta saadun asiantuntijapalautteen perusteella sekä uusien kumppanuuksien kanssa. Ideajalostamo parantaa innovaattoreiden toimintavalmiuksia. Se lisää niin ideoiden määrää kuin laatuakin. Se tarjoaa paikkoja uusien kumppanuuksien muodostumiselle. Innovaatioiden kehittäminen on hyvin resurssi-intensiivistä puuhaa ja lisäksi yrittäjyys voi olla hyvin yksinäistä, joten yhteistyön merkitys on aivan ehdoton. Yhteistyö on se vahvuus. Se muun muassa lisää muutoskyvykkyyttä ja kestävyyttä. Yleensä porukassa tulee myös parhaimmat ideat, sillä ideat synnyttävät uusia ideoita. Lisäksi ideajalostamo tulee olemaan Suomen innovaatioekosysteemin keskeinen osa. Se auttaa tunnistamaan alan toimijoita, palveluita, mutta myös puutteita palvelukentällä. Siten se ei tue vain innovaattoreiden tai keksijöiden toimintavalmiuksia, vaan lisää toimintavalmiuksia myös ekosysteemissä, eli auttaa kehittämään innovaatioalaa kokonaisuudessaan. Innovaatioala on siitä erityinen, että innovaatiot syntyvät leikkauspisteissä, eli silloin kun näkökulmat tai tieteen alat saadaan törmäämään uudella tavalla. Joten monipuolisuus ja moniäänisyys on innovaatioalan etu. Valtion talouden tutkimuskeskus on jo vuonna 2023 todennut, että yhtenä innovaatioalan keskeisenä haasteena on alan miesvaltaisuus ja se, että suurin osa keksijöistä tulee varakkaasta taustasta. Tutkimuksen mukaan tämä ei pelkästään ole ongelma tasa-arvon näkökulmasta, vaan se myös hidastaa talouskasvua, eli se vaikuttaa meihin kaikkiin. Tämä on rakenne, jota ideajalostamon avulla on mahdollista haastaa. Sillä, että lasketaan osallistumisen kynnyksiä ja poistetaan turhia esteitä. Tarjotaan tukea, jota ihmiset oikeasti tarvitsevat, jotta ideoiden kehittäminen ja siihen tarvittava tuki olisi yhdenvertaisesti kaikkien saatavilla. Joten toivottavasti tämä uusi lähestyminen ideoihin mahdollistaa myös useamman ihmisen mukaan pääsemisen ja avoimuuden sille, että nykyajan haasteita ei ratkota siiloissa, vaan niitä ratkotaan yhdessä. Kiitos kun kuuntelit. Toivotan sinulle idearikasta ja innovatiivista jatkoa.